Tällä videolla tyroksiinin käytöstä kilpiraasen vajaatoimintaa sairastavalla. Kalsiumlisät vähentävät tutkimusten mukaan selvästi tyroksiinin imeytymistä ja siten voivat haitata hoitotasapainoa vajaatoiminnasta kärsivillä. Kalsiumlisien lisäksi luonnollisesti kaikki erittäin paljon kalsiumia sisältävät ruoka-aineet tulisi jättää pois juuri silloin, kun otetaan tyroksiinilääke, eli yleensä aamulla. Tällaisia tuotteita on luonnollisesti maitotaloustuotteet, eli maito, piimä, kefiiri, fiili, jogurtti, juusto, mutta myös soijatuotteet ja muut kasvikunnan tuotteet, jotka sisältävät melko paljon kalsiumia. Muun muassa kaurajuoma tai jotkin kaurajogurtit, joihin on lisätty kalsiumia suuria määriä. Eli näitä tulisi välttää yhtä aikaa sitten tyroksiinin ottamisen kanssa. Mutta myös rautalisät ja magnesiumlisät saattavat vaikuttaa jossain määrin tyroksiinin imeytymiseen, vaikka se vaikutus ei ole aivan yhtä selvä kuin kalsiumilla. Samoin tietyt kuituvalmisteet, joita osa ihmistä käyttää esimerkiksi kovan vatsan hoitoon, kuten psyllium tai vehnänlese, voivat myöskin vaikuttaa jossain määrin tuohon tyroksiinin imeytymiseen. Ja siten näitäkin olisi hyvä välttää yhtä aikaa tyroksiinin ottamisen kanssa. Ja ylipäätään ruoan syöminen, runsaan ruoka-annoksen syöminen on omiaan myöskin näiden mainittujen kivennäisaineiden lisäksi vähentämään tyroksiinin imeytymistä. Eli tyroksiinin ottamisessa on syytä olla aika tarkka, eli se kuuluisi ottaa vähintään 15 minuuttia, mieluummin 30 minuuttia ennen aamupalaa. Ja sitten kalsium, magnesium ja rautalisää suositetaan otettavaksi vasta 4 tunnin kuluttua siitä, kun tyroksiini on otettu. Ja näiden mainittujen ohjeiden päivittäinen noudattaminen on tärkeää, jotta tämä hoitotasapaino ei heilu, vaan se pysyy mahdollisimman optimaalisena vuodesta toiseen.